Terve! Koulukiusaaminen ja ylipäätään kiusaaminen saattaa koskettaa ihan ketä tahansa, eli vaikuta positiivisesti ja osallistu kilpailuun tekemällä positiivinen koulukiusaamista vastainen teko. Osallistua voit yksin tai porukalla, toteutustapa on vapaa. Eli voit tehdä videon, valokuvan, runon, biisin, piirroksen tai vaikka tanssiesityksen, no niin kaikki mukaan. Postaa kilpailut tekelees Twitteriin, Instagramiin, Facebookiin tai YouTubeen hashtagillä Dream and Respect. Yes, ja nämä kilpailutyöt tsekataan viikoittain ennen Helsinki Pop Show Stadikka-keikkaa 9. heinäkuuta. Ja jokaisen viikon parhaalle on luvassa yllätyspalkinto. Koko kilpailun voittaja pääsee tapaamaan Olympiastadionille osaksi Dudes on It -showta. Ei muuta kuin tsekkaa ohjeet ja osallistu. Nähdään Stadikalla. Dream and Respect!